vai oliko joku Häiskäkin hiinolla. Henri Häkkinen keulille, Toni Heittola toisena. Viikalla siinä Masaloista kolmas paikassa. Numerolle 7 muuttamalla perään ajo. Ja vähintään yhtä kovaakin nähtiin perässä sitten Toni Heittola, Timo Salo, Arttu Laukkanen ja Mika Ilomäki. Niilo Saari on sinne joutunut jatkamaan. Eikin kesken tästä syystä siinä heiluun on keltaisetkin. Ja sehän tarkoittaa, että on Järjäksellä kulkee, jos jotain etuvetokartani luokaa kohti voittoa. Joo, kyllä minä olen samaa mieltä niin kuin mun pojatkin tässä vieressä, että sen verran kovaa siinä Henkka tulee Volvolla